Tänään me kerrotaan teille, kuinka mä ja Viivi ollaan tultu työkollegoiksi. Ollaan team markkinointiin. Kyllä. Me ollaan Viivin kanssa entuudestaan vähän tiedetty, koska me ollaan asuttu sinne vähän naapureissa. Ollaanko? Ja silloin pienempänä. Ja meidän vanhemmat on kavereita keskenään. Niin Viivillä on tapahtunut sellainen loukkaantuminen pienempänä. En se jalka murtu. Niin sitten me myös sitä kautta tutustuttiin ja sä voit vaikka kertoa siitä. Vähän enemmän. Joo, se oli laskettelutapaturma. Epäonninen sellainen, mutta siitä seurasi vaan hyvääkin, koska Kyllä. tutustuimme. Juuri näin. No Nea kun aloitti täällä, niin mä olin täällä aloittanut markkinointipäällikkönä 22 vuonna. Sitten mä ihastuin Nean valloittavan persoonaan, ja kun hän teki toisia hommia Gogolla. Ja sitten kun sä muutit, jätit se Tampereen ja lähdit Jyväskylään kauas pois, niin meidän sattui sopivasti aukeamaan some-spesialistin paikka ja sä olit täydellinen siihen. Se oli tosi kiva, että Viivikin, niin se on meidän lemmikkien, tai kun meillä löytyy nyt. Ja tosiaan kun meiltäkin löytyy koiria, niin Viivi on niitten niin kuin, tämmönen varahuoltaja. Tai hoidokki, että Viivi. Mun koirat on välillä Viivillä hoidossa. Että... Teen pränkkiä. Aina mä menen näihin. Ne on maailman pahin jekuttaja oikeesti.